Nyt eletään toinen kesäkuuta. Aika alkaa käymään vähin. Eli tämmöisessä vaiheessa menetään vaunu. Tää on niinku toinen video. Eka alkaa video, nyt sitten ei oo vielä laitettu. 4K:na nyt tällä kertaa. Tää täytyy purkaa kaikki pois, et saada nuorimmat vaihdettu. Tuo pois tosta. Ihan mätä. Haju on lähes kokonaan kadonnut. Tää täytyy ainakin tähän asti purkaa. Tänään, jos ehtii, niin aletaan tätä myös purkaa. Ja nyt on muuten satanut. Nyt me nähdään, mistä se kosteus tulee. Märkää, märkää ja märkää. Tää on hyvä tää sade. Sieltä on tullut vettä. Mistäs muualta tänne on tullut märkää? Onkos tänne tullut? Tänne ei oo tullut. Mut siellä ne on ainakin on märkää. Päätin sitten lähteä purkamaan tätä vaunuikkunaa. Ja täällä on niinku niitit tästä, eli ruuvarilavaa pois yksitelle. Ja ne on myöskin, tuolla on niitit niinku tollai. Et tää riima tarvii vaihtaa kokonaisuudessaan. Eli ikkunaa vähän täältä alaosasta. Ei oo vuotanut tosta onneksi, niin tää tulee ole vähän ongelma. Et ei viittis uusia tätä tuolta ihan ylhäältä asti, et tuo täytyy keksiä jotain. Ihan siinä oli, ei se mitään meinaa. Kaikki saadaan korjattua. Tervettä puuta. Kahvojen alapuolelta löytyy, tää on niin harvinaista. Mut nekin on niitillä. Niitit sisäpuolelta ja tää alempi puu on varmaan ulkopuolelta. Käydäs kattomassa. Jaa, täällä on lista paikallaan. No se varmaan kannattaisi irrottaa. Nyt siis tossa oli tämmöset niitit. Katotaas tosta vaan tuo irti ja tollain noin. Jaa, tällainen. Joo joo. Joo joo. Paljastui 3 mahdollista vuotokohtaa, mitkä tarvitsisi korjata. Tähän vaikuttaa hyvältä, koska näin on ruosteeseen niin pahasti. Joo, täällä on lisää niitä tuolla toisella puolella. Niin tää on ihan alkuperäinen. Tää on niinku fokusoidaan, tää on tän näköinen. Tää on ihan vaaleet. Mikä on hyvä juttu. Täällä on kato niitteitä täällä reunassa. Kaikki pois. Sitten huomasin, että tuollakin on märkää. Sivuseinä auki. Vähän ikävä tunnelma, kun listas ruuveissa oli jo valmiiksi kierteet jo mennyt ja yrität niitä siitä aukasta. Ei. Väkisin irti. Semmosta se on välillä. Mitä löytyykää? Vasalandia. Vuosiluku sitten markkoja ja yksi markka, pennejä ja nauloja ja mitä kaikkea. Mä revin patteri irti. Ja joo, ja tuo levy putos. Levy putos tosta, et tuo ylempi patteri tosta tuli irrotettu, et siellä näkyy maa muuten. Tää vaikuttaa joka hetki huonommalta. Tossa toi tukipilari ja tää on aivan mätä. Se ei oo hyvä juttu. Mä ajattelin, että mä purran tätä lattiaa tästä ja mä vähän katon, kuinka paha se on. Tää vaunu ei pysy kasas, kun tätä lähtee purkaan. Hän toi auki tosta. Se on ihan lahotuvuolta. Sitten toinen puoli. Niin se laho rajoittuu niinku tuohon alapuuhun. Tuo laho, vaikka se näyttää hyvä. Ja täytyy mennä tuolta kattoo vielä. Jopa tämä. Tää on huolestuttava laho tää, koska tää vaan uppoo tän tälläin. Tää on laho tuolta. Ja tosiaan toi lattia tuli vaan alas ja oi voi. Voi olla, että tää korjaaminen loppuu lyhyen, koska tää korjattavaa onkin paljon enemmän, mitä oletin. Niin. Tää on hyvä tapa. Täällä on pehmeetä. Täällä on kovaa. Siis ihan tästä reunalta keskeltä. Täällä on pehmeet. Olu äänestä. Menee ihan. Osin. Sitten mennään täällä toisella puolella. Täällähän on ihan mätää, katos, kun täällä on muutenkin jo auki tää pehmeetä. Se on niinku. Sitten tässä on tää keittiö, mistä mä en haluis purkaa. Kovaa. Pehmeetä. Tässä on töpseli. Tässä on kovaa. Tää on siellä, missä on töpseli. Tästä vuotaa.
tulla siellä. Tuosta näkyy. Tää on tänään tästä vuotanut. Tosta vuotanut tänään. Tää oli eilen ihan kuiva. Ja tosta. Eli se on tää kohta. Tää kohta on mätä. Sitten tuo kulma. Ja aika pitkälti varmaan rajoittuuko tuohon ikkunaan johonkin. Varmaan tässä näin. Ne märät kohdat, mitä mä kokeilin, niin ne on niinku nämä. Nämä on niinku, mitä tuli koputeltua. Ja tämä puu. Siinä on tämä puu ja tuo puu. Koputtamalla pääsee hyvin hyvin pitkällä kokeilemaan. No niin, nyt sit tuli lautatavaraa siihen vaunuun. Täällä olisi näitä 2-2, 3-2. Ja jos ottais näit ja sirklais. Lähdetään hakemaan semmonen heilurisaha. Pitäis ajatella levyjen hakuu. Mulla on ransitti korjauksessa. Mä en saa nyt pakuu niitä. Peräkärry, vuokraus tai lainaus Tarkilta on mahdollista, mutta siinä on 2 tuntia. Mulla on tänään kerho menoo ja kaikkea ja kaveri lainaus mulle pitkiä vinkkoja. Tästähän täytyy hakea vaikka mitä vielä. Ja katsotaan nyt tuleeko tästä nyt yhtään mitään tästä päivästä muuta kuin edestakas ajaamista. No niin, motonetissä ollaan. Monitoimityökaluja, terä siihen ostettu ja sitten vähän räikkää. Täällä olisi tätä puutavaraa. Saha olisi, sirkkeli ja sitten höylä. Ja höyläs on vähän ikävä tunnelma, kun siellä on 3-vaihepistoke. Niin meillä ei ole 3-vaihepistoke täällä asennettu. Elikkä lattiaa. Lattialevyn paksuus on, se on varmaan 6,5–7. Eli pohjalevy, tää on todella ohkasta. Tää on niinku 3,5. Kaupasta on 4. Täytyis se kärry varata. Tässä olisi nyt pari tuntia tehokasta työaikaa jäljellä. Jos tosta alkaisi purkaa reunalistaa ja nämä pois tästä. Katsotaan mitä tästä tulee. Joo. Nähä varmaan pyörii tyhjää. Nää on rosteriruuvei muuten. Tuolla ei oo mitään. Tyhjää. Kaikki nämä pois. Tähän tulee uusi rima. Tehdään varmaan ensimmäisenä. Sillain. Eli toi lista ne poistettiin ja täällähän ei oo mitään jäljellä. Et kaikki vaan pois. Ja uuden työkalun käyttötarkoitus on se, että saadaan täältä nätisti pois nämä. Muutenkin toi on hyvä tohon noin. Ei muuta kuin tuo pois. Tää reikä alkaa olla aika iso. Itse asiassa mä vedin tällä verin. Tää on 100 kertaa nopeampi. Eli nyt täytyy saada tolla tehty tämmönen nätti sauma, että saadaan uusi levy tänne pohjaa. Tosta tarvis ottaa sentti pois. Muuten täällä on kyllä pohja ihan jees. Täällä on tämmönen kalvo, mikä on sitten pitänyt kaikki kosteuden sisässä, et se kalvo ei saisi olla siellä. Ai että täällä on ihanaa olla täällä auton alla. Käynyt vaan munkaan, niin laaja kuva. Eli tää on pehmeetä kovaa, eli tässä on ruuvi. Sielläkin on kovaa rautin tästä rautin noita. Tämä puu tässä. Tää ei oo mätä. Ainakaan ruuvari ei mene läpi. Ainakaan pahemmin se ei oo mätä. Mut se poikkipuu, mikä täällä on välissä, niin kuis mätä se sit on. Katkasen sen tänne asti. Tuolta jo. Tuohon pitäis saada joku järki, et saa sen suoraan. Mä vähän leikkasin lisää. Täällähän on vaaleetostyroksia, mikä on ihan tuon hyvä juttu. Tosi hyvä juttu. Leikataas nyt sitä vähän lisää. Hei, täällähän on niinku tuoretta puuta. Eli se ei oo ylhäältä päin vuotanut, se on alhaalla. Tämmösen mä otin täältä pois. Tää muuttaa vähän tilanne. Täytyy koota vähän eri lailla. Tällainen. Kyllä siellä on erilliset puut. Joo. Joo, tästähän saa olla täällä nyt. Elikkä suunnitelma. Tosta poikki. Tää on hyvää puuta, vaikka se on vähän saanut väriä, mutta se ei oo mätä. Tyroksi on valkosta, se ei oo märkä. Näyttää kuivalta. Jos tosta otettais poikki, kun tässä on se huono puu. Tässä.
Se taittis poikkas kyllä melkein täältä asti, mutta ei miten tää vaunu pysyy kasassa. Tää jo vähän epäilyttää. Mä teen muuten tukipuun tonne. Ettei ihan heti rojahtais koko. Mä nyt leikkaan ensi alkuun tosta ja tää pitäis nyt sit teoriassa vaan tippuu. Niin pitäis teoriassa tippuu. Kyllä se nyt vaan tippuu sieltä. Mutta sieltä löytyy vaaleita puuta. Vaaleita puuta löytyy. Tää on lattia. Sitten tää rajoittuu tähän näin. Tästä tuli hyvä. Tää on tervettä. Tää on hyvä jatkokohta. No niin. Nyt on otettu vähän lisää lattiaa pois. Täytyy sitä alarima vielä ottaa. Mä en vielä mietin, että pitäisikö toi seinä vetää vaan pois. Mä nyt sit otin riskin ja verin tosta tuon pois, koska ei tuntunut millään lähtevä ne lahot sieltä. Ne oli ihan liimautunut. Elikkä tuo. Ja ton välinen korkeus on nyt sit 42.5. Meillä olisi suunnitelma tehdä tonne rima 42.5. Kertaa nyt sit toi leveys mikä onkaan. Sen lisäksi tehdä tuo rima ja liimata ne yhteen ja ruuvata. Tossa on ruuvireikä, eli sieltä tulee ruuvi tästä pystyrimasta läpi tohon. Siinä on meidän ensimmäiset rimat. Mut ennen sitä meidän täytyy ehkä tehdä nuo alarimat. Et me tiedetään, että mihin me päätetään, koska tuolla ei ole mitään jäljellä enää. Mut tosta me nähdään, että se väliseinäripa jää niinku tonne väliin. Tän riman tarkoitus olisi se, että mä saan leikattua suoraan styroksirajasta. No ainakin toistaiseksi. Ihan sama, millainen tulee, kunhan nyt saadaan eteenpäin tää. Saha on koottu ensimmäisiä rimoja varten, mutta meillä ei ole ohjureita siihen. Ja mulla on ne vinkat edelleen hukassa ja ne kaksi eilen, mitä mä ostin, ne kaksi vinkkaa, niin ne nyt ei vaan käy, koska mä tarvin niitä täällä vaunussa. Eli nuo tuolla maassa tuolla. Täytyy ne vinkat nyt löytää, koska jos ei niitä nyt löydy, me ei päästä sahamaan ja ei se nyt maailmaa kaada, jos emme päästä sahamaan, me voidaan tehdä muuta tuolla vaunulla. Niin meillä on kahvia-aika tässä, et kahvia-aika on muuten hieno hiiri, mutta eikö se ookin? Meillä on tämmönen massapoisto ja mä tein tämmöseen puulastan. Tää on ihan ikävää tää. Koitas tällä leviä. Mä menen hakee mikrokuituliina. Mä hain pesukoneesta, mutta se semilikase. 42.5 täytyy saada saha. Kokeillaan tommonen ihan vähän siitä vetää ja katsotaan millainen tulee sentin verran ja sit mitataan. Nyt on tämmönen vähän palo kyllä tossa. Nää olisi kyllä kova sana höylätä nyt, kun höyläs ei oo sähköä vieläkään, ei oo kukaan tehnyt. Nääkin on vissiin nyt sitten bootsattu. Uunipuhdistus aina. Sillä lähti. Lähti vähän väriäkin. Kyllä siinä on uudet massat saadaan. Kaikki reijät peitetty. Tästä hyvä tulee vielä. Katsotaas kuinka paljon tää nyt sit meni hudiksi. 43.5 piti olla vai? Oliko se 42? Hetkinen. Sitten siellä on milliheitto. 42 hei. Milliheitto. Mitä meinaa? Onks mä niinku säätänyt on terä tosiaan 43? Nyt tää näyttää 43.9. Kyllähän tuo voisi vetää läpi vielä, niin sit sais sen millin pois. Kyllä tää on siirtynyt tämä mekanismi. Niin, nyt kun veti toiselta puolelta, niin tää on niinku 42.5, 2.7. Ei toi saha nyt mikä tarkkaa on, mutta on se nyt parempi, mitä se oli se milliheitto. Ja sitten olis listojen puhdistusta. Sitä on tässä ollut tehdä jonkun aikaa. Tämmöstä ihme nyppräämistä, kun ei lähdä massaa millään muu kuin nyppimällä. Tuloa tästä nyt on videota tehdä, että millain massoja otetaan pois, kukin saa itse sitten keksiä parhaamman keino. Tää ei oo kyllä paras keino. Sit pestää tätä listaa. Ihan fairivettä ja päältä päin, että näyttää kirkkaut ja nätiltä. Voin sanoa, että työtunti on taas mennyt, mutta ei siitä nyt paha tullu. Ei tuo lähde tuo lika pois tosta. Ainakaan tuolla harjalla. Viruttamassa sisällä listaa puhtaalla vedellä. Vuosi kyllä vettä hienosti matkan varrella, ettei ollut hyvä juttu. Seuraavaksi katkaistaan lista ja laitetaan tätä tämmöstä massaa. Mä nyt sit löysin Starkilta. Maksoi 15 euroa. Hyvä tartunta. Tuossa tommonen asuntoauton katto tuossa noin valmiiksi. Niin tää rima on kun tehty tähän, mikä se menee niinku toho. Se on yhtä paksu kuin styroksi. Tuolta alaosa osuu sillä lailla, että lattia ja tän alle. Vaan liimaa ja listaa ja kaikkea ja ruuveja. Ja tässä on muuten semmonen juttu, että kun tuossa on toi reikä, mistä tulee pultti. Se täytyy laittaa ensiksi. Joo, joo. Ei se nyt menekään niinku elokuvissa. Mietin, että pitäisikö toi lista nyt sitten kiva laittaa vaan väliaikaisesti siihen. Sitten sen perusteella sitten vaan. Toi ruuvi täytyisi jäädä jotenkin tonne väliin sitten. Sillä että ei irvistäisi yhtään. Kyllä, kyllä, joo. Hyvin on saatu putsattua.
ruosteetkin on pois. Uretaani liimaa. Vaikka tässä lukee puuliimaa, niin tää on kosteutta kestävää. Täytyy lukea, mikä on kuivumisaika. Nyt sit liimataan, tää onkin muuten läpinäkyvää liimaa. Tästä se olisi vielä ennen kello 5 uutisia. Joo. Lykkää lisää näitä puristimia. Ne on vielä vähän löysästi. Tosti roksi. Kai 4 puristinta riittää. Tässä samalla kun toi kuivuu, niin mä putsasin tämän. Rälläköittiin kaikki ruosteiset niitit ja otin kaikki irti mitä sain. Se on siisti ja nätti. Ja tollais kuuluu olla. Tätä puretaan tässä. Rälläköitin nuo irti. Tuoma sai ruuvattua. Tässä on malli, että mä voin hakea kaupasta uuden. Ja toi voi olla muuta lyhyempi. Mä ajattelin, että nyt kun täällä on nää runkopalkit esillä, niitä voisi ehkä vähän käsitellä jollain massalla maalilla, mitä nyt liekää. No niin. Nyt on sitten. Täällä on mätä ollut. Tällainen pala pois. En uskalla irrottaa noita. Katsotaan nyt. Tää on ihan hyvää puuta. Tänne asti ihan. Tuohon johonkin rajoittu. Te virittää tunkin tänne varmuuden vuoksi. Koe palaa. Mä kävin, se on tämä sama mä kävin tekemässä. Ja mä yritin mitata, niin tähän on niinku, tähän on just sopiva tähän hommaan. Mä teen nyt tästä samasta 110, niin se on siis niinku heittämällä tänne. Täällä on rako. Rako täällä ja tähän on niinku just hyvä tähän näin, niin se tulisi sitten tähän asti. Tää on just hyvä, kato. Sit mun oma sahaamasta ja sit se tulee niinku myös tähän sitten. Miksi tää on eri kokonen täällä tämä? Tämä on eri kokonen tämä pala täällä. Koska tuossa se ei oo eri kokonen. Uudetaan liimaa muuten kuivaa. Miksi toi muuten on eri kokonen? Miksi? Hermosellista loppu jyty. Nyt ois tarkoitus laittaa tämä niinku tänne. Niinku tonne. Puristimet auki, porakoneella reikä, ruuvit mitkä kuuluu läpi, liimaa väliin ja listakin, ettei mene sadeveesi. Katsotaan nyt tarviiko tossa puristimia lainkaan, onko se tulee ruuveilla. Varmaan 2 ruuvilla. Tossa. 3 ruuvilla. Tonnekin on sun laittaa uretaan ja liimaa väliin. Mulla löytyy samanlaisia ruuveja, mutta vähän pidempiä. Tää on ihan kova nyt. Jumala kekkuis. Tästähän tuli kova. Kyllä tästä tulee vielä vaunu, hei. Pora terää kato tohon sen takia, ettei toi halke. Pieni pora. Tossa on vanha ruuvi. Se uusi ruuvi on tämä. Se menee ton puu läpi hyvin. Toivottavasti pora terä ei mene rikki. Tää on vaan niin pieni terä tämä. Aika vankka. Oi, mihin meni hukkaa? Oi, missä on terä? No niin, heti tässä sen ensiksi tosa. Mikä tää se niin pitkään, kun se menee, ei nähdä. Samannäköinen on kuin tää. Tuli massa sieltä, ei suottaa massaa. Jos katsoo, kuinka paljon se tuli sieltä. Riittävästi. Eli rima paikalle puristimilla ja läpi vaan. Toivotaan, että se ei halkee. Siellä voisi tietysti tehdä reiä. Ei, sitä voisi vähän poraterää kyllä vetää. Joo, se istuu siellä kyllä tosi hyvin. Tuo lattia nyt vaan ihan oikeassa kohdassa. Täällä on joku mittavirhe varmaan, kun tää ei ole mitenkään suora tää. Sitten massaa ja ruuvia ja kaikkee. Siellä on kengät. Josko aiheet vaihtaa nää ruuvit uusiin ja laittaa massaa näihin. Seuraavaksi tulee lista. Tää niinku näyttää tosi hyvältä nyt. Sieltä pursuu just sitä, mitä kuuluu. Oi, nyt tulee paljon hyttysiä. Haetaan se pari ruuviin tuolta uutta. Ei ollut mätä puu tässä. Aika hyvässä kunnossa on ruuvi. Tuo ja tuo uusitaan. Sit listaa ja laitetaan tätä liimaa tänne väliin. No oikeastaan en mä tiedä tarviiko se. Voimme saada sitä puristettua muuta kuin sillä listalla. Hengittää nyt jostakin sitten. Mut joo, rupes tulemaan hyttysiä, mut mä en tiedä kumpi on nyt parempi. Pistänkö mä massat nyt listaa vai tonne? Pistetään lista vaakatasoa tohon maahan ja laitetaan siihen se massa. Sitten haetaan ruuvit. Sitä ei tarvi näin ikinä avata. No, se on tärkeetä, että laitetaan yläpuolella paljon sitä tohon vihreen tai tohon kumin päälle ja joka puolella vaan. Se siellä puristuu. Tätä nyt tuhlautuu ehkä nyt, kun tuolla tommosia välejä tuhlautuu yllättävän paljon nyt. Noniin. Nyt
laitto. Mömmät laitettu. Piti mennä rauhoittua, kun on ollut hyttysiä niin paljon. Nyt äkkiä ruuvit kiinni ja sit on valmis. Se on ikävä ongelma, kun toi reikä on just siinä se iso ruuvi kohdalla. Täytyy tehdä reikä viereen. No niin, nyt siinä se olisi sitten. Siinä se olisi sitten se uusi sisältä.